Päivää taas ja tervetuloa katsomaan Ruostekärryn korjausepisodi 3. Elikkä katsokaa mikä kauneus. Nyt mä oon saanut tämän sieltä hiekkapuhalluksesta. Ja en meinannut uskoa silmiä kun näin tämä. Se on niinkö muuttunut täysin eri väriseksi. Totta kai se muuttuu, mutta silti yllätti. Ruostetta ei kyllä juuri enää oo. Tuli kyllä aivan uskomattoman hyvää jälki. Ja nyt pystyy positiivisesti yllättymään näistä laitoista. Tässähän on vielä ihan paksusti metallia. Se ei ole mistään meinannut mennä läpi. No on se jostakin. Tuolla on. Sitten tuo on mennyt. Ja täällä on tämä akseli ja kaikki puhallettu. Panteetkin on puhallettu. Mutta nyt kun mulla on tää melkein viikon täällä ootellut, niin siihen on tietenkin ehtinyt tulla jo vähän ruostepilikkuja. Mutta nyt tästä pystyy näkemään tosi hyvin, että missä kunnossa tämä on. Että onko tämä oikeasti liian laho pelastettavaksi. Ja tämä oli aivan hirviän näköinen tämä aisa siinä edellisessä videossa. Mutta ei se enää kyllä ole. Kyllä se on niinkö tommonen tosi epätasainen. Mutta ei ole ainakaan reikää. Sitten täältä se on vielä parempi. Tässä näkee sen, että miten se vaikuttaa, jos se jää se kosteus seisomaan. Se on tänne tietenkin jäänyt, kun tää on ollut siinä pohjalevyn alla. Mutta kun tämä puoli on päässyt aina kuivumaan, niin tuossa ei ole oikeastaan mitään. Ja nyt mä teen tämmösen vasarakokkeen, että onko tämä oikeasti liian laho vai ei. Mä sanoisin, että mä hakkaan tätä silleen niin kuin hakkais naulaa 2/4 lankkuun. Joo, kyllä tämä on hyvä tää aisa. Ei se anna periksi. Kokeillaanpa sitten tätä. Tämä on ehkä pahimman näköinen kohta. Joo, no tämä on valmis. Sieltäkin on valmis. Se pitää tästä rälläköjä poistaa ja pelti päältä, että näkee ton. Entäs tämä akseliputki? Hyvä se on. Kyllä tästä vielä kärry tulee. No niin, eli mä sanoisin, että ne kohdat, mitkä tästä pitää uusia, niin se on täällä alalaajassa. Täällä menee niin tämmöset 4 putket, niin mä oon kyllä vähintään puoleksi jo kaikki mennyt. Ja sitten on nämä poikkirimaat tässä. Eli seuraavaksi mun pitää saada tuo akselisto irti ja sitten mä nostan tämän kehikon jotenkin pukkien päälle ja alan rälläköimään irti tätä alareunaa. No niin, nyt askartelin puusta tämmöset pukit. Niin nostetaanpa tuo kärry noitten päälle. No niin, nyt kun se on siinä ilmassa, niin nyt voisi aloittaa purkamisen. Ja nythän täältä pitää saada irti nämä kaikki pultit.
Ja nuo on ollut sen ainakin 40 vuotta paikalla, niin se saattaa olla, että mä oon pikkusen jumissa. Ja nyt kun mulla on niissä videoissa aina yleensä joku ei vaikuta juttu, että joku homma ei vaikuta mitään, niin, ja kaikki työ on turhaa ja rahaa tuhulattu, niin nyt mä ajattelin tässäkin tehdä semmosen. Elikkä nyt mulla on tässä legendaarinen VD40. Ja tuossa sanotaan selvällä suomen kielellä, että irrottaa ruostuneet osat. Niin nyt katsotaan vaikuttaako tämä. Mä laitan kaikkiin pultteihin niin tälle puolelle tätä VD40. Ja sitten antaa se jonkun tunnin siinä vaikuttaa. Ja tuolle puolelle en laita ollenkaan. Niin katsotaan kuinka helposti lähtee tältä puolelta irti vai lähteekö ollenkaan. Ja veikkaanpa, että ei oikeasti vaikuta. Koska jos se pultti on sinne ruosteeseen jämähtänyt, niin ei sinne mikään käärmeöljy mene väliin. Näillä on vuosikaudet huijattu ihmisiä näillä irrotusöljyillä. Se on se lämmittäminen tai jäävyttäminen, niin se on se, mikä minun mielestä oikeasti toimii. Pahus kun se roiskii tuohon puhaalle tulle pinnalle, niin ei saisi mennä öljyä siihen. Se haittaa sitten sitä maalin tarttumista. Pitää jollakin paperilla suojata. No niin, eli nyt on se VD40 vaikuttanut jonkun tunnin tuolla. Ja nyt tehdään tulikoe, että vaikuttaako se oikeasti mitään. Ja mulla on tuossa pulttipyssy ja sitten lista-avaimia. Kokeillaan niillä ensin. Ja sitten mä otan sekuntikellolla aikaa. Eli työkalut on valmiina ja kello käyntiin. Mitä? Lähti noin helposti. Eikä siellä ollut edes ruostetta. Siellä oli enemmän ruostetta, mutta lähti sekin. No niin, toinen iskari irtos. Tasa minuutti meni. Pikkusen höpisi siinä välissä. Ja sitten toinen puoli ilman VD:tä. Lähti vielä helpommin. Vasta 45 sekuntia. 47 sekuntia. Elikkä selvästi nopeammin. Elikkä se VD vaan haittasi siellä. Ois pitänyt arvota. No ei vaan, eihän se tässä selvästikään oo siitä kiinni. Nämä ylemmät pultit ei ollut edes ruosteessa. Tuolla oli vähän. Mutta tästä näkee, että ei se ole mennyt sinne kierteisiin se aina. Ei sillä ole mitään vaikutusta. Mahtavaa. Tämä minä halusinkin tietää. Kokeillaan lisää pultteja.
Joo, sitä ei pysty vääntämään. Se pyörii. Sehän lähti. Se oli 34 sekuntia. Kyllä se lähti tämäkin. Ilman VD. Ruosteessa oli, eikä oo mennyt mitään tonne. 30 sekuntia. Ei ole vaikutusta VD:llä. Ja sitten on tämä ilman VD:tä. Lähtee. No niin, nyt taas tämä akseli irti. On se kyllä komiaa teknologiaa. Ja kärryn runko on nyt siinä. On tämä kyllä hirveetä ääräämistä. Nyt minä jo kadun tätä. Mutta ei voi mitään, kun tuli aloitettua. Mutta seuraavaksi kokeilla, että vaikuttiko VD40 näihin renkaan pultteihin. Nyt otetaan aikaa, että kauanko kestää irrottaa nämä kaikki 4. NYT nyt. Ei inohdukkaa. Ei. Se lähti. Läpi. Kaksi minuuttia 24 pausetetaan. Ja nyt mä kokeilen itse vääntää räikällä. Ei mitään toivoa. Pulttipyssystä loppu akku. Joo, eli 2 minuuttia 59 sekuntia on nyt yrittänyt tätä. Ja 1 on vielä. Mutta tästä loppunut akku. Niin nyt mä voi jatkaa, kun sitten tää menisi pilalle, jos mä en tällä pysty tuota toista puolta ottaa. Mulla olisi tuolla semmonen töpselivirta pulttipyssy. Mutta mun pitää käydä lattaamassa tämä ja sitten kokeillaan tuota toista puolta. No kokeillaanpa tällä töpselipulttipyssyllä tuo viimeinen irrottaa. Mä sitten toiselle puolelle käytän myös ekana sitä akkupulttipyssyä. Tämä on kyllä melko ärhäkkä vehe. No niin, sillä ei kestänyt paljon mitään. Se on vaan tuo Parksiden pulttipyssy laiska. Ja sitten on täällä näitä lehtijousen kiinnikkeitä. Nämä moottorit on kyllä sen näköisiä, että no, voi noita ehkä yrittää.
Mutta kokeillaan lähtisikö nämä. Eli näissä oli sitä vedet. Helposti. Se ei lähde. Joo, no nuihin ei ole nyt sopivaa voimahylsyä. Elikkä vaan tuo lähti. Ja sitten kokeillaan tämä, missä ei ole vedetä. Se ei lähtenyt. Sieltä lähti. Joo, no tätä ei saa. Mutta se johtuu varmaan siitä, kun siinä oli tuplamutterit ja se toinen sorvautui. Ja nyt tää taaempi mutteri vaan kiristyy sitä vasten, niin se ei kyllä varmasti lähde. Mutta niin vain lähti nämä 3 ilman mitään vedetä. Tässä ei kyllä saanut kunnon vertailla, kun tuolla puolella oli niin suttaantunut ne mutterit, että ei pystynyt edes kokeilemaan. Nyt kokeillaan vielä nämä renkaanpultit, missä ei ollut vedetä. Vaikka aika turhaa tämä on, kun mä hoksasin, että tämä pulttipyssy on oikeasti laiska. Jos se olisi tehokkaampi, niin ne lähtis varmaan samaan tien. Kyllä mä tässä nyt jo huomaan, että nämä lähtee paremmin mitä sillä toisella puolella. Mutta se johtuu varmaan siitä, kun nyt tässä on ihan täys tää akku. Eli kyllä täälläkin, vaikka on 40 vuotta ollut nämä mutterit tässä, niin ei tarvita mitään vedetä. Tai vaikka olisi mikään ruosteen liuotusaine, niin tuskin se tekisi suurta eroa. Mutta kokeillaanpa nyt tämmöstä, että kun tässä pulttipyssyssä on tämmönen alkuperäinen pitkä hylsy, niin tämä varmaan vie sitten sitä vääntöä jonkun verran. Kokeillaan tämmöstä lyhyyttä hylsyä. No, tuntuisi, että vaikuttaa selvästi. Ja tämähän ei meinannut lähtiä. Sieltä lähti sekin. Kyllä se vaan kun on sopivat työkalut, tarpeeksi voimakkaat työkalut, niin ei ruostekaan vastusta niin paljon. Eli tällä puolella, missä ei ollut vedetä, niin meni 2 minuuttia 8 sekuntia. Toisella puolella taas mennä yli 3 minuuttia, vaikka mä otin sen tehokkaamman pulttipyssyn. Eli VDn liikymppinen vain huonontaa. No ei, se johtuu varmasti siitä, kun tässä oli nyt enemmän akku.
No niin, ja sitten pitäisi saada näistä lehtijousista irti nämä pultit tästä näiden puslien sisältä. Ja mä tuota jo koitin vääntää ja se ei liiku yhtään mihinkään. Ja tässä on mielenkiintoisesti ihan niin kuin olisi jotenkin turvonnut tää kumi tässä ihan älyttömästi. Se niin kuin tursuaa tuolta ulos. Mutta mun mielestä näissä kumipuslissa ei silleen ole vikka, että ne ei ole niin kuin väliät. Pikemminkin päinvastoin. Niin mun mielestä näitä on turha alkaa vaihtaa näitä kumipuslia. Siihen menee vaan paljon aikaa. Pitäisi etsiä sopivat ja yms. Että kunhan vaan sais tuon pultin irti tuolta jotenkin. Ja ekan mä koitan semmoista, että mä koitan pienellä poraanterällä pyörittää niin tuosta ympäriltä, että se irtoaa sitä kumista. Ei se onnistukaan niin kuin mä ajattelin, kun joskus näissä pystyy tekemään sillä, että se poraanterä lähtee niin kiertämään tuota pulttia, niin se silloin irrottaa se siitä. Mutta ei tämä lähde kiertämään sitä. Oho. Eikä mennytkö noin 20 minuuttia. Ja nythän tämä reikä on tietenkin aivan tämmönen revitty. Mutta mun suunnitelma on, että mä vaan hakkaan tuonne semmosen isomman holokin. Niin kyllähän se siinä pysyy. Ja sitten se holokin läpi pultti. No niin. Ja jousityömaa etenee. Nyt sain täältä pois sen pultin, mutta siinä meni kyllä tuo kumipusla kokonaan. Tuohon pitää laittaa uusi. Ja sitten kävi semmonen mielenkiintoinen tapahtuma, että mä päätin purkaa nämä jousit, että saa täältä välistä putsattua. Ja se olikin hyvä idea. Nämähän on ihan kauhean ruosteessa tuolta. Ja sitten tässä oli pultti ja mutteri. Ja sitten mä alkoin rälläköimään sitä mutteria pois. Niin yllättäen siinä kävikin pamahus. Tämä jousi oli jotenkin jännityksessä ja se paukautti sen pultin sitten poikki kesken sen rälläköön. Ja tästä lensi ilmaan pari näitä jousia. Ja sitten rälläkän laikalle kävi näin. Onneksi oli suojaimet päällä. Ei onneksi itteen lentänyt mitään. Mutta on kyllä ruostetyömaa, voi hyvänen aika. Mutta eipä siinä mitään. Nämä mä voin puhaltaa nyt tuolla mun superkompuralla. No niin, nyt on taas hommat edistynyt ja nyt on tämän näköinen työmaa tässä. Elikkä nyt mä yritin alkaa postamaan ruosteita näistä lehtijousista. Ja ensin mä olin sillä, että no niin, että nytpä mä hiekkapuhallan nämä tuolla uudella kompuralla. Mutta sitten mä alkoin ajattelemaan, että siihenkin menee sitä kallisarvoista aikaa ja sitten mä sain niin omasta mielestä aivan neronleimaksi, että mä tekin lankusta ja jätesäkistä tommosen altaan. Ja sitten mä ostin tämmöstä ruosteenpostoainetta. Tää on niin tiivistettä, mitä kaadetaan vetteen. Tää on vissinkin niin fosforihappoa. Niin mä teen tästä liuoksen tonne ja sitten koitin liottaa noita jousia siellä. Mä ajattelin, että antaa se ajan tehdä se työ siinä. Että se sitten yöllä poistaa niitä ruosteita. Mutta niinhän siinä sitten kävi, että tähän jäteessäkin oli tullut reikä, kun mä asettelin noita jousia sinne. Ja se oli yön aikana vuotanut tyhjiä. Ja nyt lopputulos on se, että näissä on vaan enemmän ruostetta. Tuossa ei aikaisemmin ollut. Ja sitten on myös käynyt tämmönen homma, että yksi tämmönen pieni lehti, niin tässä oli halakiama. Niin se meni poikki, kun mä vähän koitin taivuttaa sitä. En tiedä, voisiko tuo oikeasti hitsata. Tai kyllähän se aina voi, mutta kestääkö se sitten kuitenkaan. Mutta kestää tai ei, niin
mä hitsaan sen kuitenkin. Koska uusia jousia ei osteta. Joku on nämä joskus 80-luvulla kalliilla rahalla ostanut ja näistähän on vielä yli puolet jäljellä, niin sitten jos mä en olisi purkanut näitä, niin tuostakaan ei olisi tiennyt mitään ja olisi ollut ihan onnellisena, että jouset toimii. Kyllähän näistä vielä jouset saa. Ja sitten mulla on tässä tämä akseli. Tähän oli jäänyt semmosia ruostepilikkoja, niin mä käytin tuota samaa ruosteenpostohappua, niin mä sillä sivelin tämän ja se otti ne loputkin ruostepilikut pois. Ja nyt mulla olisi tarkoitus alkaa maalaamaan tätä. Mulla on tässä tämmöstä kunnon sinkkimaalia. Tämän pitäisi luultavasti olla semmoista ehtaa tavaraa, että tämä oikeasti estää sitä ruostumista. Niin mä sivelen tällä tuon koko kärry. Ja sitten mulla on erikseen vielä semmonen toinen pintamaali. Mutta nyt tässä fosforihapossa on semmonen ongelma, että tähän jää pintaan vähän niinkö semmonen pöly. Ja mä en oikein tiedä, että voiko siellä maalata suoraan päälle. Joidenkin mukaan voi ja sitten jossain luki, että ei. Mutta mä kokkelen pestä se. Kävin ostamassa tämmösen kuurausharjan, niin tällä peseen tämä ensin. Ja sitten tätä sinkkimaalia. No niin, nyt pitää tässä kuvata näinkin mielenkiintoinen homma, kun tämä akselin peseminen, niin nyt tästä huomaa, että ei se ole se happo tehnyt oikeasti paljon mitään. Siinä on tosiaan semmonen pölykerros päällä. Se on niinkö sitä kuivunutta happoa. Ja tuolla on ne aivan samat ruostepilikot, mikä siinä oli. Elikkä se oli turha homma sekin. Täällä mulla on tämmönen. Mä tein tommosen 20% liuoksen. Mutta eipä vaikuttanut sekään. Nyt kyllä alkaa ottaa aivoon, kun pitääkö se tämäkin hiekka puhaltaa, jos haluaa täydellisen. Alkaako ne nuo ruosteet sitten muhimaan siellä alla? Totta kai ne alkaa. No niin, nyt on tuo akseli puhistettu ja sitten aletaan valmistelemaan hirmukompuraa hiekkapuhallusta varten. Ja nyt siinä edellisessä videossa niin pari tyyppiä laittoi kommentin, että muista tarkistaa tuo pyörimissuunta, että tämä tuuletin puhaltaa oikeaan suuntaan. Ja siinä olikin tärkeä kommentti, kun mä ihmettelinkin sitä, kun nyt tämä immee tästä. Niin mä ihmettelin, kun tässä ei paljon mitään ilmavirtaa ole, että eihän se jäähy yhtä. Mutta sitten mä vaan ajattelin, että no ehkä se vaan on silleen suunniteltu. Koska mä en keksinyt mitään syytä, että miksi se pyörisi väärinpäin. Mutta kyllähän se voi pyöriä, kun tämmönen kolmivaihemoottori on, niin jos siellä on yksi vaihe toisinpäin, niin se pyörii eri suuntaan. Ja sitten kun ei ole mitään standardia noissa pistorosioissa luultavasti, että kummin päin ne on siellä, niin se on ihan tuurissa, että kumpaan suuntaan tämmönen kolmivaihemoottori pyörii. Elikkä ois varmaan hajonnut tää kompura, jos en ois tuota saanut tietää. Mä tätä yhteen väliin käytin niin jonkun vartin putken, niin se meni tosi kuumaksi. Tää alkoi haisemaan. Mutta mä olin vaan sillä, että ehkä siinä on pölyä mikä käryy. Mutta pitääpä tuolta nyt kääntää ne vaiheet, niin saa sen pyörimään oikeaan suuntaan. Se on hyvä, kun kommenteissa saa näitä neuvoja aina. No niin, ja sitten hiekkapuhallusvehkeet. Mulla on täällä peltisäiliössä hiekkaa. Ja sitten on tämmönen, varmaan niin perus kuin voi olla. Ilmankulutus 240 litraa. Ja komporasta pitäisi lähteä 600. Eli pitäisi onnistua ihan hyvin. Tämä vaan tökätään tänne ja se sitten immee sitä hiekkaa sieltä.
No niin, nyt on tässä jonkun kohta puoli tuntia puhaltanut tämän ensimmäisen puolen jooseen näitä lehtiä. Ja 25 kiloa hiekkaa on kohta kulunut. Ja pakko kyllä sanoa, että on kyllä täysin järjetöntä touhu. Hyvä puoli tässä on se, että se kompura toimii hyvin, että siinä niin riittää se ilma. Mutta tuo puhalluspistooli on surkia. Siinä hirveästi tökkii se hiekasyöttö, että se pitää jatkuvasti ravistella tuota letkua ja painella tuota liipasinta. Mä lyhensin tuota letkua ja sitten se auttoi paljon, kun käänsi kyleilleen tuo säiliö. Kyllä se niinkö puhaltaa. Siinä tapahtuu se toivottu työ, mutta se on ihan uskomattoman hidasta. Ja nyt en kyllä viimeistään tajua, että jos mä olisin alkanut puhaltaa tuota koko kärryä, niin siinä olisi mennyt koko ikä. Tämän verran on saanut. Näissä oli todella paksu ruoste kyllä. Mutta tuonnekin mä jätin vielä puhaltamatta. Kun tässä pitää kohta lähteä hakemaan toinen säkki hiekkaa, tai varmaan 2-3 säkkiä. Mutta mä tässä vähän mietin, että jos vielä kuitenkin yrittäisi sillä happoilujuoksulla poistaa noita, jos pahimmat paikat puhaltaisi. Ja tuossa on nyt tommonen oikein ruosteiden ruoste, niin kokeillaanpa kuvata vähän lähempää, että miten se lähtee tulla. No niin, hyvin lähti. Mutta tuommoisen alueen puhaltamisen meni niin monta minuuttia. Ja siinä on siltikin vielä kuitenkin ruostetta. Mutta täällä tämä kompura tykittää. Toimii kyllä todella hyvin. Ei mennyt kyllä hukkaan tämä. No niin, tässä olisi nyt sitten sinkkimooli. En kerro, että minkä merkkistä, kun en saanut rahaa, mutta joutui itse maksaa. Hirviästi maksu. Mutta tässä pitäisi niinku painon perusteella olla sitä sinkkiä vaikka kuinka paljon. Ja jotkut sanoo näistä sinkkimoaleista, että joillakin näillä ei tee mitään. Semmoisilla halavoilla spray-sinkkimoaleilla ei kuulemma tee mitään. Mutta sitten jos on tämmönen, mikä oikeasti niin painaa se purkki, niin siitä tietää, että sen pitäisi toimia. Ja tää sinkkimoolihan pitäisi olla sillä tavalla niin takkuvarma ruosteestäjä, että se, kun se sinkki on epäjalompi metalli, niin se niin syöpyy ensin. Niin ainakin teoriassa, vaikka siihen tulisi miten pahat suolamuskat siihen päälle, niin se ei pitäisi mennä miksikään se rauha siellä alla. Joten minä nyt luotan tähän sinkkimooliin. Tämä sinkkimoolin turvin, niin tämä kärry tulee kestämään vielä 50 vuotta. Ja mä teen 50 vuoden päästä videota, onko se kestänyt. Mutta on kyllä todella paksua tavaraa. Mä lämmitin tätä purkkia kuumeliimapuhaltimella varmaan 15 minuuttia. No niin, ja sitten maalataan tämä akseli. Tämä on kyllä uskomattoman tämmönen niin kuin olisi pula-aikana tehty. Pulteista hitsattu nämä iskarin kiinnikkeet ja tämäkin on tämä levy on joku ihan ylijäämä, joku pellinpala. Ja sitten nämä päädytkin on tää putki on jostakin katkaistu ja sitten hitsattu nämä päädyt tänne.
No niin, ja katsotaanpa sitten vaihteeksi näitä kärryn laitoja. Elikkä tämmönen kasa on tähän kertynyt nyt tätä ruosteromua. Mä oon rälläkäynyt näitä laitoja tässä jo tuntikausia. Useamman viikon ajan. No ei nyt oikeastikään muutama tunti viikossa. Mutta nyt tää alkaa olla valmis seuraavaan vaiheeseen. Elikkä nyt mä oon täältä näistä sivulaitoista rälläköinyt tästä alareunasta molemmilta puolilta semmosen siivun pois. Tässä on se, mitä se niinku oli se alalaita. Ja tämä on alun perin ollut semmonen niinku U-muotoinen. Nämä laajat on tehty niinku, se on taivutettu se reuna siihen. Tämä ylälaita on semmonen samanlainen. Se on vaan toisinpäin ollut täällä puolella. Ja sitten se pohjapelti oli hitsattu tuohon päälle. Ja tämä on nyt ollut sikäli huono ratkaisu, että se on tietenkin sinne on jäänyt se kosteusjummi ja sieltä tulee. No mä olin niinku aivan täynnä. Jostakin mä otin tuon pellin tosta päältä pois, niin se oli ihan täynnä semmoista ruostehilsettä. Mutta siltikin aika yllättävää, että tää kumminkin painaa jonkun verran. Tässä on kuitenkin seinämää jäljellä yllättävän paljonkin. Kyllä tää olisi voinut kestää vielä vaikka kuinka kauan. Tässä oli jostain kohti sitten paljon huonompi kuin jostain muualta. Mutta nyt mä teen sillä, että mä tillaan tähän lattarautaa tai sellaista kulmarautaa. 30 x 30 kulmarautaa ja sitten hitsaa sitten uudet laajat tähän. Ja tästä perästä hitsasin pois sen tuen. Mä ensin hitsaan näihin sivulaatoihin sen kulmarauan ja sitten lopuksi tähän. Ja sitten kun mä oon hitsannut sen, niin sitten mä teen vielä tänne eteen uuden tämän reuna. Ja sitten kun ne on hitsattu nämä alareunat, niin sitten kai tämä alkaa olla jo voiton puolella. Ja sitten mulla on täällä tämä lehtijousityömaa. Eli mä oon nyt yrittänyt poistaa ruosteita näistä. Mä yritin vielä sitä sitruunahappolioutusta. Mä laitoin semmosen pienempään muovisäiliöön. Ja siellä oli niinku, mä taisin pitää 3 päivää siellä niitä. Mutta siltikään näistä ei lähtenyt niinku tosiaankaan kaikki. Ja sitten mä oon hiekkapuhaltanut näistä niitä ruosteita pois. Ja on kyllä ollut ihan järjetön työmaa. Ei uskos, mutta näitten puhalluksen, niin mulla on mennyt melkein 75 kiloa hiekkaa. Ja tuntikausia aikaa. Mutta sitten kun katsoo näitä, niin näissä on melko hirviät syöpymät. Tuo on lähes puoleen väliin syöpynyt tuosta, kun vertaa tähän keskelle. Että periaatteessa nämä jouset ei välttämättä edes kestä. Jos laittaa paljon kuormaa ja sitten tulee joku iso töyssy, niin saattaa olla, että käy niin kuin tälle on jo käynyt. Tosin tässä nyt oli tässä oli ihan silmin nähtävä halkiama ja mä sitten itse katkaisin se. Mutta noin pitkälle on jo tultu. Niin ja uudet peräkärryjousut, niin ne maksaisi 40. Niitä joutuisi tietysti sitten vähän sovittamaan, mutta kyllä mä nyttenkin joudun tekemään täysin uudet kiinnikkeet tähän. Mutta mä ajattelin, että mä kokeilen rälläkällä pikkusen sitten silottaa näitä röpökohtia täältä, että tänne ei tuu mitään semmoista stressipistettä. Kyllä minä nyt uskoisin, että jos mä tällä vaan semmoista 70 kiloa mopoa kuskaan, niin ei kai näitten pitäisi vielä pettää. Ja sitten tuli muuten seleyteltyä vähän, että mistä nämä jouset saattaisi olla peräisin, niin ne on todennäköisesti jostain 60-luvun Fordista. Jostain Angliasta tai Escortista. Että kyllä Escortin jouset kestää. Mutta tästä vielä hieman hiekkapuhallusta. Noin 2 tuntia.
vielä 4 säkkiä hiekkaa, niin sitten näihin voisi alkaa laittaa maalia. Ja täällähän meillä on jo hyvät vanteet. Ja mä tosiaan siitä päättelin, että nuo jouset saattaa olla Fordista. Kun mä katsoin näitä tällaisia vanteita, löysin torista tämmöisiä vanteita myytävänä, niin nämä on niinku Fordin vanteet. Jotkut Anglian vanteet tai mitkä lie. Niin sitten seuraavaksi mä googletin Anglian jousia ja ne on samannäköiset kuin nuo. No niin, eli jousityömaa on jatkunut. Mä oon tässä maalaillut näitä joitakin lehtiä. Mutta nyt tässä on käynyt kamala asia tässä jousten kunnostuksessa. Eli mä oon siis käyttänyt varmaan niin 6 tuntia työtä näiden jousten puhistamiseen. Tässä olisi vielä yksi, josta pitäisi puhistaa ruosteet. Ja mä oon hiekkapohaltanut näihin 75 kiloa hiekkaa. Ja sitten mä oon vielä rälläköinyt näitä, kun mä ajattelin, että kun näissä oli niin pahan näköisiä syöpymiä, että jos mä silotan rälläkällä ne pahimmat kohdat, niin se ei sitten välttämättä ratkia niin helposti. Ja tää homma oli jo niin yli puoleksi tehty. Mä olin ruvennut maalaamaan näitä. Mutta sitten mä hoksasin, että tässä yhdessä pisimmässä jousessa, niin tässä on tollanen halkeama tuolla. Ensin mä katsoin, että se oli vaan joku ruosteen reuna siinä. Sellaisen ruostehilseen reuna, mutta sitten kun mä rälläköin sitä auki, niin kyllä se menee läpi asti halakin tuosta. Ja tätä mä en kyllä viitti alkaa korjaamaan. Kyllähän se, jos olisin Pakistanissa, niin ei muuta kuin puikkohitsillä vaan tuosta. Ja kyllähän se tietenkin voisi kestää. Varmaan se voisi kestää vuosia. Mutta eipä sitä oikein viitti ajella sitten. Kun tietää, että jos tämä hajuaa tämä pitkä jousi, niin se saattaa heittää sitten linkkuun sen akseli sieltä kärryn alta. Elikkä nyt virallisesti minä luovutan näiden jousten kanssa ja mä oon nyt romurautta. Mä saatan yrittää myyä näitä. No mä kasasin yhden jousen. Mä jätän tämä säilöön. Ei sitä tiedä, jos tekee moppoon peräkärry ja laittaa siihen yhden jousen. Mutta sitten loput vois myyä puukon tekijöille aineeksi. Tämä on kyllä niin surullinen asia. Tästä olisi tullut niin hieno. Hyvät jouset olisi vielä tullut. Työtä meni hukkaan joku 6 tuntia ja monta kymppiä rahaa. 20 meni puhallushiekkaa ja sitten ostin turhaa ruosteenpostohappua ja maaliakin, kallista sinkkimaalia meni vähän hukkaan. Ja sitten mä kävin ostamassa rautakaupasta ihan uudet joustot. Nämäkin maksoi niin 20 kappale. Nyt tehdään se on taas jälkiviisana hyvä sanoa, että nuo kun olisi ostanut heti saman tien, niin se olisi ollut kaikkein paras. Mutta näissäkin on kyllä semmonen huono juttu, että ne on mun mielestä ihan liian jäykät tuohon kärryyn, kun tämmösen yhden jousen kantavuus oli 375 kiloa ja tuon koko kärryn niin maksimikuorma on joku 300 kiloa. Niin nämä on kyllä niin jäykät, että siinä kun on joku 100 kilon kuorma, niin se pomppii niin kuin mikäkin. Mutta eipä tuohon oikein parempiakaan saa. Ja kokeillaanpa, että saadaanko niin sanotusti lopetettua tämä jousen maallinen vaellus. Katkaistaan kameliselkä. Ei se katki. Onpa hauska lelu. Sä voi oppia. Joo, se olisi kestänyt vielä 50 vuotta. Mutta koska ei olla Pakistanissa, niin se on pakko hylätä. No niin, ja sitten tuli hankittua uutta rautaa tuon kärryn runkoa varten. Tässä olisi nyt tämmöstä L-profiilia. Ja sitten huonekaluputkia.
2 millin seinämällä. Eli näistä aletaan nyt hitsaamaan uutta runkoa, tai siis niitä alaosia tuohon kärryn runkoon. No niin, tervetuloa taas sähköpajalle ja nyt kävi sillä, että hitsausmaski lakkasi toimimasta. Eli peräkärry ei edisty. Ja tästä loppu patteri. Ja tämä Esapi hitsimaski, niin tämä on niin mahtava vehe, että tuossa on tollanen valo, että low batteri, mutta batteria ei pysty vaihtamaan mitenkään. Tai tässä ei ole niin vaihdettavaa paristoa. Mutta minä hain uutta maskia osta. Mä katsoin video, että miten se voi purkaa ja vaihtaa sen batteri. Niin nyt kokeillaan tehdä se. Ekana piti vissiin ottaa tää nuppi pois tästä. Nyt pitää olla varovainen, että ei käy perinteistä, että hajottaa jotakin. Tää on kyllä sen näköinen, että tämä hajuaa tosi herkästi. Se taas olla, että se jotenkin tälleen kampesi se auki siinä videossa. Kohta varmaan rusahtaa. Sieltä se lähtee. Minä tulen säästämään tässä 100 €. Ja sieltä. No niin, ja siinä on meillä patteri. Nyt tämän tilalle vedetään semmonen kolikkopariston pidik. Joo, eli mulla on tässä tämmönen kolikkopariston kotelo. Näitä on elektroniikkamiehillä hyllyt pullulla. Joskus tilattu Kiinasta ja mihinkään ei ole käytetty, mutta nyt saa sentään yhden käytetty. Eli tämä vietään johtoilla tuonne sillä, että tämä pysyy tämän kotelon ulkopuolella, niin se voi vaihtaa sen batteri. Ja sitten tänne kärvennetään kolmista, se mahtuu tuo johto. Niin mulla ei nyt ole paristoa, pitää käydä kaupasta ostaa, mutta kokeillaan tällä virtalähteellä, että toimiiko se. Joo, kyllä se välähtää tuo. No niin, eli kävi jostain pariston tuon CR2450, kaikista isoin kolikkoparisto mitä löytyy. Jospa se tuolla nyt toimisi taas muutama vuosi. Kyllä se vissiin ainakin 3 vuotta kesti se edellinen paristo. No niin, ja nyt olisi hitsattu nämä uudet rauhat tänne alhaalle. Tänne on vasta täpäätty kiinni. Ja täällä tuli tämmönen kämmi, että tuli noin iso railo tuohon
ekana mä hitsasin sen kiinni siihen, mutta sitten mä huomasin, että tää on niin täältä puolella sitten matalempi mitä tuolta perästä. Niin tuohon nyt pitää leikata uusi soiro. No niin, eli nyt olisi hitsattu tämän puolen tuo rauta kiinni tuonne. Tähän tuli aikamoista hitsivuorta. Mutta tänne tuli sitten jo paljon parempaa. Se on aina oma hakeminen tuo hitsikonnen kanssa. Mutta tosi hyvin kyllä toimii tuo retko hitsikon. Aivan suorastaan upeaa hitsata sillä. Ja sitten mä hitsasin tohon tuon yhden poikkipuun kiinni. Niin saa tämän pysymään paremmin neliön. Ja sitten olin lähes tyytyväinen, mutta katsokaapa. Elikkä tuo on vääntynyt aivan banaaniksi tämä kulmarauta. Se on niinku tonne sisäänpäin kaarella. Ja totta kai, kun sehän se hitsaaminen, niin se aina vääntää niitä kappaleita. Ja enhän minä sitä muistanut. Tämä on niinku tästä tasametrin leviä. Tästä keskeltä niin 98,5. Eli se on niinku 15 milliä taipunut tuonne sisäänpäin. Tai itse asiassa se on tässä ylhäällä vielä, se ei ole niin paljon mitä täällä alhaalla. Mutta mä yritän ratkaista tämä jotenkin siten, että no mä yritin jo niin täältä sisäpuolelta hitsata sillä, että se kurroisi sitä takaisinpäin. Mutta se ei oikeastaan auttanut. Mutta mä tein sillä, että mä hitsaan tämän runkoaisan paikalleen tuohon toiseen puoleen ja sitten jotenkin vasaroimalla ja ehkä jollain kierretanko virityksellä yritän pakottaa sen takaisin suoraksi. Ja nyt enkö viisastu, niin nyt pitää tää toinen puoli hitsata sillä, että vuorotellen molemmilta puolia eri kohdista. Jos se hitsaisi jossain 5 sentin pätkissä aina sieltä täältä. No niin, ja seuraavassa jaksossa tehdään kärry valmiiksi ja maalataan se. Ja se video on jo tehty, niin ei kestä kauan. Ja monet varmaan odottaa jo mopo-videota, niin niitä on tulossa sitten sen jälkeen. Kiitos taas katsomisesta.